Joo, siinäpä meikäläisellä on täysin käsin tehty filepuukko ja tämmöisen yrityksen kanssa kuin Teräsveljet, niin tein yhteistyönä lähdin tekemään tämmöistä videota. Ja tämän sain tosiaan syksyllä jo käsi, että jonkun aikaa on meikäläisen käytössä ollut tämä puukko. Ja no vaativaa käsityötä, eli ammattisepät on tehnyt. Tämä on tehty tupeista lähtien, koko puukko käsiin. Kaikki on taattu kuule käsiin ja voin sanoa, että on hieno, hieno vehe. Kaikki saa kaiverruksen ja tämä minä niin kuin siltä verkkokaupasta on valmis malli, mutta itse pystyy, niin kuin, vaikka tästä haluaa se lyhyemmä, pitemmä, niin itse pystyy niin kuin määrittelemään, minkälaisen puukon sinä haluat. Ja pystyy tekemään ihan niin kuin toiveiden mukaan vaikka puuko, että ja vaativan käyttöön, että kovan käyttöön tehtyjä puukkoja ja tälläkin on muutama ahvin jo fileroitu. Siihen saa kaiveruksen, saa sitten kaupan pielle. Pottukoira kalastaa lukkoa siellä ja on hyvä ja on terävä. On pysynyt terävänä, että ihan eri taso vehe kuin esimerkiksi nuo marketti filepuukot. Hintohan tällä oli 230. Ja semmonen pari kuukautta pielen meni, että sain tämän, että sen verran siinä mennään sitten aika, kun ne tekee tarkkoa käsityötä tehdä ja näin, niin siinä mennään sitten omaa aikansa, kun sen tuotteen suopi, mutta itse on ainakin ollut kyllä erittäin tyytyväinen tähän vehkeeseen. Ja Teräsvilillä on tosiaan sitten niin verkkokauppa löytyy, mistä löytyy puukot. Tässä on esimerkiksi se minkä minä nyt valihin palaammin malli. Näistähän on vain kuvat, että nämähän ei ole yksikään näistä veitsistä ei ole valaamina, vaan jokainen näistä tehdään sitten tillaksen mukaan. Mutta tässä on niinku valaamita mallia, mistä pystyy sitten valitsemaan. Ja tässä on tämä minun fileveitsi ja siitä näkyy, että mitä kaikki näkyy materiaalit. Teräs H12 MF teräs oli tuo, mitä minun puukossa on käytetty. Kahva, Black Hornbeam, kuparihelat, mosaikkitapit. Tuppi, nahkatuppi. Terän pituus 210 milliä, kahvan pituus 130 milliä, terän leveys 25 milliä, kokonaispituus 340 milliä. Näkyy, niin kuin joka puukosta näkyy siellä. Sitten on metästysveitsit. Ja siellä on valaamita, mistä pystyy valitsemaan tai sitten tietämään tosiaan oman mallin, jos on jonkunlainen idea. Löytyy niin näitä vehtiä, monesti on taktiset veitset. Sieltäkin löytyy vaikka minkälaista. Sitten on tosiaan käsityökauppa. Siellä on erilaisia käsitöitä, koruja, tämmöisiä tulipesiä, rannekoruja, huonekaluja, keramiikka-astioita, kaikki on käsityötä. Nämä on minusta hienoja, nämä jokipöydät. Tämmönen pöytä niin tehty käsi ja sitten mennään niin joki tuossa keskellä. On nimittäin hienoja. Maksakin 2,5 tonnia. Siinä on kirveitä. Vaikka minkä näköistä mehtäkirveitä. Tuommoinenkin olisi mukava tuommoinen kirves. Kirves kyllä niin. Tai jos kiinnostaa tosiaan puukot, käsiin tehdyt puukot tai muut korut tai ihan mitkä tahansa, niin suosittelen Teräsveljiä silloin. Ja iso kiitos Teräsveljille puukosta. Kalastuskanavan puolelle sitten, niin minä tien pottukorra kalastaa kanava, kannattaa ottaa seurantaa, niin minä sinne sitten tien, niin vähän fileerointi, miten se fileeroinnissa toimii tuo puukko, niin tehdään sinne sitten siitä pätkeä ja näe, että
Mutta eipä tässä tämän kummasempia, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin ja teräsviljelijöille vielä kerran iso kiitos.